No niin, nyt alkaa olemaan sitten Mont Blanc tuossa näkyvissä, mutta me ei tällä kertaa mennä sinne, vaan pikkusen ennen sitä käännytään vasemmalle, eli tuonne Pikkuperhandin solaan. Ja tässä aamusella, kun lähdettiin liikenteeseen, niin päästiin aika hyvin vielä ennen kuin oli kuumaa niin aika pitkälle tänään. Joo, aamupäivällä lähdettiin taas liikenteeseen, niin oli kiva kyllä mennä tyhjiä teitä ja ei vielä niin pahteisessa kelissä. On. Tänä päivänä käytiin vielä toinenkin ylitys, mutta tälle videolle tulee vain tämä ensimmäinen. Jaha. Korjaustauko. Joo. Meni tuo korvakan rikki. Nippusiteet auttaa. Joo. Sitten kun sä olit sanonut, että tarvii pysähtyä, niin sitten mä hoksasin, että se lerpattaa se reppu. Tonne lumihuippuja kohti, siellä on meidän suunta tänään. Tässä voisin kertoilla myös, mulle sattui tänään heti aamusta onnenpäivä on tulossa. Mä oon pari päivää takkuillut ton pankkikortin kanssa. Ihan pikku ongelma, kun ei muista, että mikä on tunnusluku, niin on vähän vaikea maksella juttuja. Ja mä tossa nyt on kaksi edellistä päivää koittelin niitä numeroita ja eihän ne mennyt ihan oikein. No, pankin ohjeiden avulla niin sitten verkkopankista kävin katsomassa se tunnusluvun. Numerot oli ihan oikein, mutta väärässä järjestyksessä. Monta kertaa väärässä järjestyksessä. Mutta nyt toimii. Ei ollut mennyt tililukkoon eikä korttilukkoon. Jee! Kyllä oli kepeä tunnelma lähteä ajelemaan, kun tiesi, että kortit toimii. Ja siinä oli pikkusen kiristänyt ehkä takaraivossa muutaman päivän. Joo, se oli aika hyvä juttu tuohon aamuselle, että mulla meni eessä juomareppu rikki ja sitä korjatessa vissiin, vai saitko aiemminkin sen tiedon, että se sun pankkikortti toimii, niin päästiin jatkaa huolettomasti tuota matkaa. Siinähän ensin mentiin muutama 10 kilometriä tuota Isotietä ja sitten tosiaankin käännyttiin tuonne niin sanotusti vasemmalle ennen Mont Blancia ja lähdettiin kiipeämään rinnettä ylös. Siinä oli tommonen alkujyrkkä. No joo, ja kohti uutta. Mehän oltiin se alkupätkä Isotie ajettu aikaisemmin kerran ja nyt kun tonne käännyttiin, niin olihan toi jännittävää, että mitä täältä tulevan pitää ja keskellä tuolla kuusimetsää lähdetään kipuamaan. Suhteellisen tiukkoja oli välillä noi mutkat ja käännökset. Joo, se oli hyvä herätys tuohon alkuun, että mä en muista montako niitä oli, oliko 9 tai jotakin, niin tuosta kunnon neulasilmen mutkaa. Se oli tosi jyrkkä tuo rinteen alku. Se sitten loiveni aika paljon, kun päästiin sitten sen ensimmäisen kynnyksen yli. Ja siinä tuli tosi hienot tuommoiset maisemat, että niitä pystyi vähän kattoonkin, ettei tarvinnut vaan keskittyä siihen, että miten mutkassa pysyy pystyssä. Jonkun verran tuossa oli noita tietöitä, niin se oli ihan mukava sillä lailla, että kun tuolla on tapana se, että prätkät saa kai mennä tuonne keulaan, niin pääsee aina jonon kärkeen, niin sitten saa pätkän aikaa ajaa niin, että siinä ei ole ketään edessä. Tuossa oli mukava tuo pariskunta, kun ne päästi meidät vielä sit keulaan tosta noin. Mut ei tuolla kukaan autoilijakaan nyrkkiä heiluttanut. Ei. Ja toi on jännä tuo Pikkuperhandin sola, koska se on vähän niinkö jää maineeltaan kakkoseksi, koska sitten tuosta jos olisi lähdetty pohjoiseen päin, niin sieltä tulee sitten Italian ja Sveitsin rajalla on se iso Santberhandin sola. Mutta se ei osunut tällä kertaa meidän matkalle. Oltiin menossa kumminkin etelää kohti. Mutta se on omituista, että tuossa on vierekkäin 2 melkein samannimistä solaa. Ja kai se tulee siitä Perhandin luostarista tai tämmöistä uskonlahkosta sitten. Pyhän Perhandin seuraajista. Sen nimi. Se on kuulemma mikä mehiläisten hoitajien ja vanhojen äkäisten miesten suojeluspyhimys. Sehän sopii ihan hyvin tähän messuun. Todellakin. Molemmin päin.
se oli tuossa jännä, että sitten edellisenä iltanahan se veti, nosti semmoisen usvan tai sumun, että siellä oli niinku pilvessä nuo huiput. Mutta se oli sitten kadonnut ne pilvet tähän aamuun mennessä. Onneksi. Oli kyllä taas aivan huippua. Siis ihan käsittämätöntä, miten me nähdään kaikki noin maisemat, kun toi keli on noin kirkas tuolla. Tämäkin oli tosi nätti tämä paikka, mutta sitä ei harvoin katsoo taakse. Että onneksi tuossa oli tuo 360, joka tavallaan tallentaa sitten tuon tontin, että kun ajetaan yläriteeseen, niin sieltä ei samalla lailla näe, mutta että pystyy välillä noilla tasanteilla sitten katsoa vähän tuonne laaksoon päin, että miltä se näyttää. Se on jännä, että tuossa ei näy, tai kamera vääristää, että noiden mutkien jyrkkyys ei taho oikein näkyä. Että tossakin tuntui siltä, että mennäänkö kyljelleen, kun ei ykkösellä, vaan piti ajaa ja koittaa kallistaa niin, että ei mene vastustajan puolelle. No joo, ja kyllähän muutama mutka meni sitten ajolinjojen puolesta ihan hänekseen, mutta onneksi ei mitään vaaratilannetta, että toi oli niin hiljainen toi tie, niin sitten niinku ei onneksi niissä mutkakohdissa, missä nyt ei ehkä oma fokus ollut ihan täysin mukana, niin vähän otettiin vastustajan puolella, tai siis vastaantulijoiden puolella. Joo, mutta tuossa onneksi oli erikoinen sitten, että siinä kumminkin näki niin eteenpäin. Siinä harvoin oli niin peitteinen maasto, että ei olisi nähnyt yhtään mitään. Ja tässäkin on yllättävän isoksi tehty sitten tämä neulansilmä niin, että sitten näkee tuonne ylös hyvin, että onko siellä tulossa mitään. Ja tohti aika rohkeastikin ajaa sen. Sitten tietenkin siinä välillä nyt oli semmosiakin, jotka oli täysin sokeita, mutta ei samalla lailla kuin jossain Stelvilla tai aiempina päivinä. Joo, kyllähän täällä niinku aika rennosti sai ajaa kuitenkin sitten näitä ja niinku, miten se nyt sanoisi? Vaikka rinne oli tuossa alhaalla koko ajan tai vieressä koko ajan, että siinä ei hirveästi tuommoista kaidetta ollut, mutta siitä huolimatta niinku tuntuu, että on helppo ajaa. Nyt alkaa olemaan jo lunta sitten tuossa vähän enemmän maisemissa, että lähestytään sitä, miten se sanoo, solan lakea. Et siinä on yllättävän semmoinen pitkä tasanne siellä ylhäällä. No siinä onkin ihan tuossa sun vieressä on lunta. Siis ihan mieletön. Nämä oli niin käsittämättömiä nämä maisemat. Ja sitten tietysti kyllähän tuossa piti siihen ajamiseen keskittyä, niin ne tauot oli niin ihan ehdottomia, että silloin aina niin pystyi katsomaan kaukaisuuteen ja niin ihastelemaan tuota maisemaa. Aivan upeeta. Ja me tuossa pikkusen ennen lakea sitten pysähyttiin, että otetaan yksi tauko tässä ennen kuin mennään niin kuin ohi tavallaan. Me ei tiedetty sitä tai ei hahmotettu, mutta että tuo lakihan oli itse asiassa varmaan 2 kilometriä pitkä, että siinä olisi voinut pysähtyä kyllä tuonnepanakin, mutta tuossa oli niin mukava tuo järvenranta, että otettiin siihen pikainen parkki ja otettiinko vähän evästäkin siinä sitten? No joo, jaloteltiin ja katsottiin tuota hienoa maisemaa, pari kuvaa otettiin. Tuo lakipiste taitaa olla siellä melkein 2200 metrissä. Se on aika korkea tuo ylitys, mutta se on periaatteessa helppo. Et siinä ei ollut sen alkujyrkän jälkeen semmoisia tosi jyrkkiä pätkiä. Ehkä ennen kuin tuossa lopussa oli muutama semmoinen, että mennään neulansilmästä neulansilmään. Mutta se on selkeästi loivempi ylitys kuin ehkä joku moni muu. Joo, ja sitten tavallaan tuolla ylhäällä niin siellä on sitä semmoista pientä mutkaa tai semmoista niinku keinuttelumutkaa, että niinku, ei mitään tiukkoja käännöksiä. Et se on niinku kiva ajella rennosti ja varsinkin tyhjää tietä, niin siinä ehtii niinku nauttia ajamisesta ja nauttia noista maisemista. Oh. Tässä taitetaan tulla sitten jo, miten vaihdetaan maata? Me ollaan nyt jo sitten Ranskassa. No joo, ja nythän ollaan sitten täällä huipulla niin sanotusti ja toki kun heti oltiin vähän aikaa sitten otettu tauko, niin mä olin taas aivan niinku menointoa täynnä, niin mullehan teki tosi tiukkaa pysähtyä tähän näin. Mä en muistaakseni edes pyörän päältä tullut pois, että sä kävit sitten vähän käppäilemässä tuolla, että mä jotenkin taas niin intoa puhkuen olin jatkamassa matkaa. Niin, se on aika jännä se Pyhänperhandin taru, että siinä
on luostari siellä Ison Perhandin laaksossa. Ja tuollakin oli niitä koirankuvia sitten aika paljon, että se on tämmöinen hukkaan joutuneiden suojeluspyhimys. Ja ne Perhandin koirat on koulutettu siihen aikoinaan, että ne hakee lumivyöryyn jääneitä ihmisiä tai eksyneitä ihmisiä tuolta rinteistä. Ja siellä oli aika monta koiravatsastakin oli sitten tuossa laella ja sitten noissa lähellä olevissa kylissä, jossa oli Perhandin koirankuvia sitten. Lumihuiput katoaa harmauteen. On polkumme tää kapea niin. Pyhän Bernhardin luostariin. Perille emme yksi ehdittykään. Eikö meitä kukaan odota? Tuulen hätämme huudetaan. Bernhardin koirat, lumesta etsivät eksynyttä. Bernhardin koirat, tieltä sortunutta auttavaa. Lumituiskua jo hämärtää. Polkumme umpeen kinostuu. Tuuli ulvoo rinteillä. Se äänemme huukuttaa. Silti huutoomme vastataan. Bernhardin koirat, lumesta etsivät eksynyttä. Bernhardin koirat, tieltä sortunutta auttavat. Pelastaja tynnyri kaulassaan lämmittää lumen eksynyttä. Bernhardin koirat toivon suo, tien meille taas avaa. Tien meille Maisemat oli kyllä niin komeat, että me pysähyttiin sitten jo tuolla Ranskan puolella ensimmäiseen kylällä Rosiereen, joka tarkoittaa vissiin ruusutarhaa. Ja mä löysin kaverin sieltä. Kaksoisolento suorastaan. On. Vähän ehkä pitempi tauko kuin mitä tässä videolla pidettiin tuossa. Siinä oli hyvä varjo ja syötiin vähän evästä. Joo, ja noi maisemat siis pitkin rinnettä tai lakea, mitä tuolta ajettiin, niin se oli kyllä matkaajalle tehty hienoksi, koska siinä oli aika paljon tommosia levähdyspaikkoja, mihin pystyi niin kuin pysähtyä ja nauttimaan tuosta maisemasta ja ottamaan valokuvia. Joo, varsinkin se, että tuo yläosa oli lähes puutonta ja sitten kumminkin toi tie on viety semmoisiin paikkoihin, että tuosta näkee tosi hyvin tuonne niin kuin eteenpäin. Ja vielä kun tuossa Ranskan puolella on vissiin semmoinen tapa, että turhaan ei laiteta kaiteita, niin sitten näkyy tosi hienosti sekä nuo rotkot että sitten nuo vuoret, mitä tuolla taaempana on. Joo, ja sitä ei passannut miettiä ollenkaan, että
tossa ei kaiteita ole, että parempi vain zoomata tonne kauas eteenpäin. Joo, eikä se nyt hirveästi sillä lailla huolettunutkaan, että tuossa vauhdit nousi aika kovaksi, koska se oli niin iso tuo tie ja tuommoista helppoa ajaa. Mutta onneksi me sitten jonkun ajan päästä keksittiin se, että oikaistaan vähän se ja mennään vähän pienempään reittiä sitten eteenpäin sinne, koska meillä oli suunta sinne Col de Iserelle, niin sitten jos me oltaisiin jatkettu onko se 10-90 loppuun asti, niin meillä olisi tullut semmoinen 15 kilometrin ylimääräinen kierros, niin oikaistiin sitä semmoista selkeästi vähän pienempää tietä myöten. Mutta tässä ollaan vielä sillä 10-90, joka oli tosi näyttävä tie, mutta toi on leveä ja nopea. Ja sen kyllä huomasi tuossa, että kun tuolla oli mukava ajaa, niin sitä kaasua annettiin vähän turhankin paljon tuossa välillä. Niin, tai siis sähän menit ja huitelit tuolla eessä ja minä tulin sitten kun muistin ja kerkisin. Niin, tai hädintuskin pysyn sun edellä kyllä siinä. Elää höpötä. Joo, Tässä varmaan käännytään nyt. Joo, tämä oli kova yllätys sitten tuo, koska meillä muuttui tie myös punaiseksi. Että olisiko tämä nyt ollut se ruusutarhajuttu tai sitten ehkä tuolla on ollut joku, onko nyt Tour de Francen pätkää tai jotain muuta, että oli maalattu tuo tietysti. Sopis kyllä. Mehän mentiin alamäkeen, mutta voisin kuvitella, että tuolta on hinkutettu ylös polkupyörillä. Jos on tosi harmi, että näiden kameroilla ei saa tallennettua jyrkkyyttä kovinkaan hyvin. Että tossakin ajetaan varmaan ykkösellä tai ehkä kakkosella niin, että se on täysin moottorijarrutus päällä. Joo, ja sieltä jostakin tuolta pelloilta tuli traktoreita ja muita. Onneksi ne pysähtyi ja ootti ja antoi meidän mennä, mutta tuossa ei kuitenkaan turhan paljon leveyttä tuolla tiellä ollut, niin onneksi oli hiljainen tie. Ja hyvä, että tuohon oli tehty noita tavallaan kaistojen kavennuksia, koska noita talot oli ihan kiinni tuossa tiessä, kun mentiin noiden kylien läpi, että se oli kyllä varmaan ihan hyvä turvallisuusseikka. Niin silloin, jos sen olisi tiennyt, että siellä on sellaisia, se ensimmäinen vähän yllätti, että siellä oli huomipoikittain. Ja sitten oli niitä töyssyjä, ranskalaisia töyssyjä, mitkä heittää aivan taivaalle. Mutta tuo oli tosi mukava tie ajaa, että sitten kun siinä päästiin kylien ulkopuolelle, niin se on tuommoinen polveileva pieni polku, missä pystyy heittelemään sitä pyörää ihan hyvin. Tässä kerrankin oli niin, että ei ollut rakennettu kirkkoa keskelle kylää, että se on tuolla mäen päällä. Yleensähän ne on Ranskassa, että siellä tie viedään pakostakin sillä lailla, että pitää kirkon seinää käydä koskemassa kylässä kuin kylässä. Oliko se Ranskassakin? Mä muistan vaan Saksassa. On se varmaan Ranskassa. On melkein tuolla Keski-Euroopassa aika monessa paikassa. Tiet on kulkenut siinä kirkon ympärillä. Niin ne edelleenkin pienemmissä paikoissa menee se pääura sitten suoraan keskelle. Mutta tuo oli kyllä mukava. Nyt pikkuhiljaa aletaan laskea alaspäin, niin siinä alkaa tulemaan tuolta peittä sitten vähän enemmän, että siinä on puitakin. Keli oli kyllä, ei varmaan noin hyvää päivää ollutkaan vielä tällä reissulla. Joo, ja vaikka se pahtoi toi aurinko, mutta sitten me oltiin aika ylhäällä tuolla. Kuinka korkealla me nyt käytiin? No se oli se 2200 ja 2200 metriä oli tuo ylitys. Ja se selkeästi oli siellä, että siellä ei ollut enää 20 astetta lämmintä. Niin. Siellä jonkun verran kävi tuuli, niin se viilesi hyvin. Kyllä. Mutta tuolla Laaksossa sitten taas se oli taas se 15 asteen lämpöämpää, että se oli varmaan reilu 30-35. Mutta niin kuin nyt näkyy, niin tuossa pikkusen tulee tuommoista pilviharsoa, niin se vähän sen välillä aurinko kävi siellä pilvessä. Niin se antoi semmoista niin helpotusta siihen. Ja varmaan se tuulen vire sitten sen lisäksi, että ajettiin reippaalla tempolla, niin antoi vähän apua siihen, että ei ollut niin tukauttavan kuuma kuin silloin Milanon ja sitten sen eilisen työpaikan välillä. Joo, tämähän oli aivan kevyttä. Joo, no nytkin näkyy, että ajetaan varjossa, että siellä on pilvi auringon eessä, niin se yllättävän paljon helpottaa sillä hetkellä, kun se on. Mites, millaista on nyt palata tähän reissuun takaisin? No joo, tässähän oli aika pitkä julkaisuväli edellisen videon ja tämän videon välillä. Sen takia, koska meillä oli yksi ajokausi tuossa välissä. Ja ei haluta vielä laittaa tämän vuoden kuvauksia tänne, vaan ajetaan tämä reissu loppuun nyt täällä niin YouTuben puolella. Mutta kyllä tämä on aika mahtavaa niin katsoa nyt jälkikäteen taas tätä.
On siis ihana palata tähän näihin maisemiin ja tunnelmiin ja lämpöön että kyllä tätä on mukava elää tätä reissua vielä näin jälkikäteen. Joo, ja tässähän oli se, että tuossa oli 2 ison ylityksen päivä, eli siinä käytiin ensin toi Pikku Perhantti ja sen jälkeen ajetaan sinne Col d'Iserelle. Ja molemmat oli niin isoja ja näyttäviä nousuja, että ne haluttiin tehdä omaksi sarjan osaksi. Mutta tässä nyt käytännössä sitten jatketaan suoraa ajoa sinne Col d'Iseren suuntaan, joka ei, en muista, alle 100 kilometrin päässä tuosta edellisestä. Aivan upea oli toi vesiputous, minkä alta ajettiin. No. Mutta jatketaan tätä päivää sitten siinä seuraavassa jaksossa. Kiitos kun olitte mukana.